Terve! Olen Alexis Yamazako. Olen kotoisin Beninistä. Olen asunut Suomessa 8 vuotta. Suomessa on eksotisia ruokaa. Suomen leipä ja juusto on todella herkullisia. Suomessa on sieniä, marjoja ja kalaa. Tässä on kalaa, sieniä, marjoja, juustoa, leipää ja leivonnaisia, vihanneksia, juureksia, hedelmiä. Tämä on tori, Helsingin kauppatori. Varsinkin kesällä ja syksyllä torilla on paljon ihmisiä ja paljon tuotteita. Tori on auki koko vuoden. Tuoretta kalaa saa aina. Hei. Moi. Hei. Onko tämä kala tuoretta? Se on kotimaiset meritaimet, joo. Se on tuosta Suomenlahden kalasta. Mitä kalaa tää on? Tää on kotimaista lohta, sekin on Suomenlahden kalastettu tuoretta. Torilla on paljon kalaa. Lohta. Siikaa. Silakkaa. On haukea. Ahventa. Ja silliä. Kuhaa. Muikkua. Rapuja. Onko kaikki kotimaista? No ainoastaan tämä norjalainen lohi ei ole kotimaista, mutta kaikki nämä muut meidän kalat on kotimaisia. Joo. Entäs, mitäs kalaa tää oli? Tää on kuha. Se on kotimaista kuha. Joo. Se on kuhafilettä, mitä me ollaan kuhia tehty siitä fileistä. Joo. Kala on kotimaista, siis suomalaista. Lohi ei ole kotimaista, se on norjalaista. Paljonko toi siika maksaa kilo? Tää siikafile on 14 euroa kilo. Entäs toi savusiika? Se on sama hintasta, toi kotimainen savusiika. Se on kokonaisen 14 euroa kilo. Mä voisin ottaa sitä. Yksi sellainen, kiitti. Joo. Suomessa on paljon kalaa, tuoretta kalaa, koska Suomessa on paljon vettä, järviä, jokia ja meri. Se on hieno juttu. Paljonko lohi maksaa kilo? 14 euroa toi lohifile. No, jaa, 14 euroa. Joo. Jos ottaisin ton tosta. Eli tää maksaa nyt sulle sitten 13 euroa toi pala. Suomessa on paljon savukalaa. Savukala tarkoittaa savustettua kalaa. Savukala on erilaista ja herkullista. On savusiika, savulohta ja savusilakkaa. Savukala on aito suomalainen ruokaa. Savukalaa, eli savustettua kalaa. Savusiikaa. Savulohta. Savusilakkaa. Suomessa syödään paljon lohta. Savustettua lohta. Ja graavialohta. Graavialohta, eli suolattua lohta. Mikä on sinun lempiruokasi? Savusiika. Se on ihanaa. Lohikeitto. Suomalainen lohikeitto. Lohikeitto. Suomalainen lohikeitto. Lohta, vettä, suolaa, valkopipuria. Tilliä, nuo minä käyn hakemassa marketista. Kermaa. Mutta nyt tarvitaan kalaa. Ja kalatiski on tuolla. Kalatiskillä on paljon erilaista kalaa. Raija ostaa lohta. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitäs rouvalle? Ajattelin laittaa kalakeittoa pitkästä aikaa.
Onko lohi kotimaista? Ei ole kotimaista lohta. Norjalaista lohta on tällä kertaa. No, mutta jos minä ottaisin siitä puolikkaan. Sitten mä haluaisin tuota graavia lohta. Se on niin hyvä tumman leivän päällä. Kuinka paljon? 200 grammaa. Kiitos. Raija ottaa vielä graavia lohta. Se on hyvää leivän päällä. Lohikeitto. Lohikeittoa. Kerma. Kermaa. Peruna. Perunaa. Tilli. Tilliä. Partitiivi. Nämä ovat yksikön partitiivejä. Sanat päättyvät yhteen aahan tai äähän. Silloin pääte on a tai ää. Lohi, lohta, vesi, vettä. Joissakin sanoissa, jotka loppuvat iihin tai siihin, pääte on ta tai tää. Hauki, haukea. Järvi, järveä. Joskus i muuttuu eeksi. Suomessa on paljon merikalaa ja järvikalaa. Sama kala voi viihtyä meressä ja järvessä, esimerkiksi hauki. Itämeri oli kovin suolainen. Mutta kyllä Suomessa syödään muutakin kuin kalaa. Santeri, mikä on sinun lempiruokasi? Makkara, grillimakkara tai paistettu makkara. Hyvä supisuomalainen ruoka on muikku. Muikku on herkullinen järvikala. Torilla paistetaan muikkuja. Muikkuja voi syödä myös ravintolassa. Mikä on sinun lempiruokasi? Muikut ja muusi. Lauran lempiruoka on paistetut muikut ja muusi. Santerin ja Paulin lempiruoka on makkara. Tyypillistä suomalaista ruokaa. Mikä on sinun lempiruokasi? Hernekeitto. Suomalainen hernekeitto. Mikä on sinun lempiruokasi? Silli ja uudet perunat. Mikä on sinun lempiruokasi? Mikä on lempiruokasi? Savukala, silli ja uudet perunat. Paistetut muikut. Hernekeitto. Ja ensimmäinen satsi makkaraa. Joo, semmoisen nakin. Otan nakki toi. No niin. Entäs sinulle? Otatko sä lisää vai? Ville sanoi, ole hyvä. No, kiitos. Isä, saisinko sinappia? Ole hyvä. Ja ketsuppia vielä? No totta kai. Kiitos. Mikä on sinun lempiruokasi? Makkara. Suomalainen makkara. Makkara. Makkara ja silli ja uudet perunat on oikeita kesäruokaa. Niin, on ihan koko talven odottaa, että pääsee ulos syömään. Mikä on koirien lempiruoka? Makkara tietysti, varsinkin nakit. Mikä on sinun lempiruokasi? Makkara ja perunamuusi. Grillimakkara on hyvää. Ottakahan lisää. Jos mä voisinkin ottaa tuosta. Onko mitään erityisiä projekteja siellä maalla? Suomalainen makkara. Grillimakkara.